No niin, ja tervetuloa tänne Black Mesaan taas. Pelataan vähän tätä pikkasen taas tällä jotenkin päin. Alright. Viimeksi jätin tänne näin. Alas nyt pörisee hirveesti. Tollei noin. Mikä me oltiin menossa? Ei varmaan tänne. No mentiin tänne sitten. Joo, ei mitään. Otetaan tässä vähän damakea nimitellään. Joo, täältä ei vissiin muu päästä. Oh, mutta sen kävi. Kuoti. Alright. Jees. Joo, ei mennä sinne happoihin. No joo, me päästään tänne. Eiku täältä me tultiin. Ui saastana, nyt meni ovi kiinni. Open the door. Thank you. Mennään mistä tonne ylös? Joo, tänne näin. Tyllyy. Terve. Siellä oli kaveri vastassa. Mitä sulla on mulle? Ei täällä moitta. Siellä on äijä. Moita äijä. Ai täällä on granaatteja. Alright. Ei me semmosia tarvita. Ei mut kun ylöspäin takaisin. Sinne niin. Olisiko täällä joku, joku kiva kaveri? Onko täällä kettä luoda? Vähän siisti. No niin. Nyt päästään eteenpäin. Nice. Oho, siellä on tommonen. Ylläri pylläri. Heitäis granaatti johonkin. Niinhän vaan. Hui, heittää siellä on kavereita. Sinne meni nukkumaan. Numakauta. Mikä siinä on? Ase, vähän siisti. Sati panoksi tää. Homma toimii. Olisiko tää muuta? Jotain muut kivaa. Tää on hauli. Hei, me saatiin tähän granaatteen. Siisti. Ei siellä ollut kettää. Olisiko täällä joku? Ei oo. Hei, siellä muuten on tommoista... Jos oikein näin, niin... Joo, tossa. Siinä oli helaa. Aika hullu. Nyt mennään tänne. High voltage. Look alive, people. Au. Noin. Nyt vähän paukat. Siellä ne ampuu. Pistää valo pois, niin ne ei näe mua. Sinne meni. Onks teet vielä? On siellä. Sieltä tuli. Onko vielä? Jossain kuuluu ääni. Halo? Kettä. Tulee joku selkä. Heitetään granaatti tonne sisälle. Ei vitsi, siellä on törkeä. Tui tui. Onko siellä kettää? Ei ole ketään. On tuolla. Tsiikatkaa. Pio! Grey matter. Harmaata materiaalia. Älähän kökissä. Ai saastana, nyt sattu Juha leukaan. Joo, sinne vaan paukku. Hei, odota. Mulla on pistolis paukku. Hullu kaveri, tuli vaan ampun viereen. Jumakaata, ei nyt mennyt ihan hyvin. Olisiko tää mulle hela? Kokista. Tää on mappi öö täältä. Pistää roskiin. Hui, nyt tulee joku. Ei yhtään yritetä. Tiputti helaa. Se on niinku medikki. Olisiko täällä lisää? Ei joo. Tuo alakerros on mörkö. Ei mennä sinne. Tosta tää on vähän heavy.
Joo. Se on aika paljon heavy siitä. Very cool. Oh. Tuosta sanoo helaa. Ei ollut ketään. Cool. Käydäs katsoa täältä. Täältä näin. Päästäkö tänne? Ei mene rikki. Ei siellä ei oo mitään. No ei mennä sinne. Täällä oli semmonen mummo jossain. Ainakin kuulosti siltä. Hui. Mennään sen hissillä. Sillä muistaakseni päästään. Ei päästä. Kokeillaan saampua toi rikki toi lukko tästä. Ei, ammutaan toi. Tuo on moitta. Mulla on ihan pakki. Kai mistä mennään tästä näin. Nohoi. Missä se on se mato? Onks toi? Ei. Hyö tulla! Odottakaa hetki. Shut the fuck up! Hirvee kasan mummoa. Siihen ne vaan yrisää. Onks mulla kyllä granaatin heittää siihen kasaan? Joo, heitään siihen granu. Noin. Sinne hiljeni. Ei siljentynyt. Aika hullu. Se oli elos. Kuolepa nyt pois. No niin. Hiljeni. No smoking. Vihaisesti pörisee. Ei toimi. Käydäs kattoo tuota tästä näin. Siellä on tuuleti. Se ei tuuleta. Mennään tänne vielä alaspäin. Tässä on rynkky käteen. Oh. Sitten kohta tulee ukkeleet jostain muistaakseni. Painetaan tuota nappia. Ei paineta! What the shit? Jotain piti tehdä vielä. Onks se on ihan alalla? Joo, ihan alas pitää mennä. Siellä taisi olla vettä. Ja sitten on niitä parasiittiöitä. Mikäs tässä on? Kivi. Joo. Hui hitto, siellä oli tommonen. Kuoliksikin? Kuoli. Noho. Joo, nää oli edessä. Tarkka pois. Noin, sä lähti käyntiin. Sä mennään täysin pois. Jos mennä vielä. Joo, ei täällä ole mitään. Mennään pois. Voi siinä laskeutuu. Noin, nyt saadaan laitteet käyntiin. Tosta noin. Pip. Hui hitto joo. Oho! Vähän huono ajatus. No mistä me aloitetaan, jos tätä hornan tuutista? Ui hitsi, se on siihen. Nyt mennään, no. Mitä hätää, mennään sen hissille. Mennään siellä yläkertaa. Missä se oli? Se on täällä, joo. Tehdään semmonen kiva kikka. Ei vitsi, ei kerrytä kikkaa. Voi äänsä. Tulkaa vaan. Bring it on, bitches. Tulukee vaan. En nyt uskalla. Turspa kiinni. Kestävä kaveri. Noin.
Nohoi. Eihän 11 noin. En oo muista. Oli siellä vihollisia se yläkerros jo. Tää näin. Heitän tohon kasapanos keskelle ja... Ding ding. Mene ylös. Noni heippa. Mulla olisi teille lähetys täällä. What the hell? No, moro. Katsotaan mitä siellä tapahtuu. Okei, otetaan toi ihan rynkki vaan käteen. On siellä vielä yksi jossain. Muut meni vähän tolle palasiksi. Täältä tällä. Tossa. Sinne menin. Ui hitto, ui hitto! Jumakaata, hullu mies. Okei. Okay. Joo, sitten mennään vaan. Mennään takaisin sinne tänne. Oh shit! Joku snipaa saka tee. Tee. Joo, okei, okay, HC. Hoi, saasta siellä oli vihollinen. Hui hitto. Siellä jotenkin tuli granaatti, vähän maget. Nää heittää kovilla. No niin, siihen kun otin voi fakkeen. Meni ihan silleen niin kuin suunnittelin. Niitähän oli tullut lisää sinne niin. Joo. Jysätään granaatilla jengiä paskaksi. Sinne niin. Siellä tää lensi. Sitten toi kaveri tuota revolverilla. Oho! Loppupanokset. Ladataan vähän. Lähä tuu! Jumalauta, on lataamassa. Hulluukko. Sinne meni nukko. Vedettiin granaatilla naamaa. Sitten käydään katsomaan täältä näin. Hakataan nää eikä pois. Nais, kannatti. Tää haulikko käteen. Sniikataan ton yhden ässiin. Nohoi! Nyt voidaan hakkaa nää pois. Oh yeah! No. Ei oo mitään siellä. Moi! Mitäs tossa? Ah, laserpannuksi. Tai noit, mitä nää on, tommoset ansat. Ansat! Mikäs tänne päästä? Kerro kattoo. Ui hitsi, ei minkä tarvita. Granaatteja löytyy. Ihan jees. Ei ollut ketään tullut. Kyllä nyt jossain joku väijy. Mitä tuo alhaalla oli? Ei mitään. No niin, tuolla toi. Sen näkee jälleen sinne toi tykkitorni. Ei se mitään, mennä alas. Noin. Jotenkin sitä ennen näin. Sala joku ansa. Oho. Joo, nyt kuuluu ääni. There is someone in here. Fuck. On pakko käyttää granoa. No siellä tullaan näkään. Ja kunnolla. No. Hirveä kasa porukka. Vai makea hattu.
Juu, mennään sit tonne. Ui, hitto. Hela. Mennään takaisin sinne tonne yläkertaan. I'm never gonna make it. Okay. You better go on without me. Niin mä vähän menisin. Panna vähän nappeni. Päästä eteenpäin. Get the train started. I'll spin the turnstile for you from up here. It's the least I can do. All right. Go on and get the train started. I'll spin the turnstile for you. Security door aukeaa. Ehkä. Alright. Muihin saastana. Tulee sieltä. Joo. Jätetään tää episode tähän näin. Jatketaan seuraavassa episodissa. Käydään kattoo, päästäkö tonne junalla vähän seikkailee. Ja sillain niin. Alright. Näin siihenpäin ja moro moro.